Nyt on koolaus niin puolessa välissä menossa, niin alkaa tämä toisen pään systeemi nyt laittamaan. Helpottaa tuota jakopyssyä suurin piirtein oikeanlaisena, kun no välikaliikat laittaa siihen. Täältä puristimella kiinni sitten sinne. Ja toinen lauta nyt päälle siihen. Ja sepä jatkuu sitten 6 tuuman laualla nyt, mitä tältä kasasta alkaa löytymään. Näiden lautojen historiahan on semmoinen, että kun sahalla tuli huoltoseisokki ja ne jäi ne lauat, raakilauat seisomaan sinne, niin on niin kuin hakkurin menemää tavaraa, niin siitä sai sitten niin sanotulla nimellistä korvausta vastaan ostaa nämä, ja siksi nämä on niin sekaisin kaikki tämä. Täältä löytyy sitten vaikka mitä, että osa on ehjempää ja tätä isoa leveä lautaa on paljon semmoinen, että on kuivauksessa halenneita. Teihän se tuossa seinän teossa mitään haittaa, vaikka se olisi halkivika. Olikohan tämä 22 milliä paksu? Joo, 22. Tänne alareunalle lauan laittanut ohjurikset, tässä aina panna sen päälle seisomaan, ja sitten tämän puristimen panne sillä tavalla löysästi tuohon, että se voi pitää, ettei se keikkaa takaisin sitten, kun kiikkuu tuonne ylhäälle ja sieltä löy puristimella kiinni, ja sitten sen pystyy hakkaamaan tuolle kalikalla iholle, kun nämä kyllä 10 vuotta nämä lauot ollut, niin se on aika paljon niitä, että se on vetellyt niitä.
87 on tuo lauan, mikä tulee tuolle takaseinälle. Se on tuosta vitosesta lyötävä tätä takaseinällä, katsoa mihin asti ne riittävä. Leveimmät lauat tuossa nipussa on 8-tuumaisia, että kyllä se varmasti tuota umpeen saa lauotettua, mutta joutuu useamman levyisiä lautoja lyömään siihen. Tässä kasoissa on aika paljon tämmöistä 8-tuuman lautaa, mikä on halennut kuivauksessa. Mutta eihän se tuossa seinässä mitään haittaa, kun sen puristimella puristaa koolaukseen ensiksi kiinni ja lyöpi sitten kalikalla yhteen ja vetää sen naulaimella kiinni, niin sitä pein maalaamisen jälkeen silmää haittaa, kun tietenkään nyt tietää, että ne on haljennesta lauvoista tehty. Se tässäkin on osa niin pitkiä, että kun se katkaistaan, niin siinä ei paljonkaan tuota halennutta osaa jää. Pitää nämä tuossa sahailla oikean mittaiseksi tuota, ja sitten on seuraavaksi lähteä tuolle rakennussirkkeelle vetämään noita yhtä nippua pikkusen reunaa niistä irti, tai kaventamaan ne. Tässä on sitten muuten ehjää lautaa, mutta no, niissä on reunat hajonnut. Tässä on luultavasti se, koska kouralla puristettu, niin se on tuota särkenyt noita laitoja, niin rakennusvirkellä ja pikku palaa sitä pois, niin nepä sitten napsahtaa iholleen siihen. Kahdeksantoista senttiä siinä jää ehjää lautaa. Tämä nippu on nyt katkottu oikeaan mittaan ja leikattu tippanukat ja kello alkaa olemaan sen verran paljon, että on varmasti kahvin aika ja
puolipilvistä näkyy olevan, että se ei ole lähteäkään pyöräilemässä, niin sitä ei mene nuo jalat sitten niin juntturaan, kun tuota päivän seisoskelee tässä ja taaraa eskahtaa. Niin. Seuraavaksi kahville. Kahvit on käyty hörppäämässä ja lähtee käymään tuon päivän lenkki. Se näkyy nyt tämän aurinko alkavan paistamaan ja taivaan niin kuin sortsikeli, jos ei tuota saetta yllätä.